Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden draft-videon pariin, eli tänään tosiaan jälleen kerran mennään yhteen uuteen fooddraftiin. Tänään me tehdään fooddraft-haaste, nolla chemistry fooddraft, tuttu haaste jo monesta Fifasta. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että me yritetään saada pelaajia, jotka ei ollenkaan linkkaa toistensa kanssa. Täältä meille format 433, 523, 4231, 442 holding sekä 431. Kakkonen. Mielenkiintoisia taktiikoita, kaikki tyynni. Tässä olisi kolme kämiä vaihtoehtona. Täällä viisi pakkia, LVtä, RVtä, kaksi CMää. Mikäs näistä voisi olla kaikista toimii? Mä haluun testata 4-3-1-2. Täällä ei valitettavasti ole laitureita, mutta se ei haittaa. Hei! Hei, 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 hei! Meille tulee hyviä vaihtoehtoja. Meille tulee muun muassa Litti Litmanen tohon kämiks. Mut toisaalta jos me Litti Litmanen otetaan, se sais tossa täyden chemistryn. Dinatale sais tietysti ST:n paikalla täyden chemistryn. Mut toki jos me Dinataalekin laitetaan johonkin toiseen paikkaan, niin sitten... Mä haluisin ottaa Dinatalen ihan puhtaasti sen takia, koska täällä on niin hyvät ja herkulliset statsit. Mutta Jari on legenda. Jari on legenda. Me ei voida yksinkertaisesti skipata sitä mahdollisuutta, että me ei valittaisi Jari Litmasta, joten sen takia me hänet otettiin. Sitten kärkihyökkääjäksi. Meillä basically, me voidaan ottaa, otetaan tästä Cucho Hernandez, me voidaan ottaa siis ihan hyviäkin pelaajia, mutta esim. Näin, kun me vaihdetaan, niin chemistry on täys nolla. Eli todennäköisesti tästä haasteesta tulee ns. Aika helppo, mutta se, että miten mä itse pelissä tuun menestyyn, niin sehän tulee olemaan se vaikein asia. Täältä ihan ok vaihtoehtoja, Puedon Team of the Week-korttia, Aubameyangia. Mä otan itse asiassa tämän Puedon Totv-kortin, ja sinänsä, hei, mä oon huono rakentaa fooddraft, ja mä en oo hyvä chemistryssä, joten tänä haasteen pitäisi olla mulle aika luonnollinen ja helppoa. Flemingia, Loftus-Cheekia, Cristante, Boa, Risa. Me silti otetaan kuitenkin näitä hyviä pelaajia. Ja jos me tosta nyt vaikka vaihdetaan nää, niin ei mitään hätää. Sitten toinen keskikenttäpelaaja, Corbos, Tere, Abeleira, Seger, Cristante ja Kötsku. Mä ottaisin nyt tän Tere Abeleiran tosta. Sitten me voidaan näitten paikkaa vaihtaa, niin pidetään chemistry edelleen nollissa. Sitten kolmas CM, Nagasato, Damari Eguralo, Rakitic, legenda, Pavovlek. Nagasato on musta näistä kyllä ehdottomasti paras rating. Okei, Litmanen pystyy pelaamaan CM-paikalla. Selvä. Sitten otetaan laitapakki, vasen sellainen, Acuña, Blundell, Klimber, no jo. Valinta on selkeä, Alfonso Davies, se me voidaan laittaa vaikka kärkeen, ja se olisi silti varmaan ihan hyvä pelaaja, joten odotan innolla pelejä. Sitten toppariksi, Van Dijk on yksi pelin parhaista toppareista, se ei saisi ollenkaan chemistry ainakaan vielä, joten se me otetaan. Eli niin kuin sanoin, me otetaan silti hyviä pelaajia, ja sitten me vähän niin kuin... vedetään tavallaan. Kyllä me se chemistry saadaan pysymään nollassa. Täältä Mark Bartra, Quinta, Cinta Rodriguezia. Vitsi, nää on valitettavasti niin lyhyitä, mutta silti mä otan tosta Cinta Rodriguezin. Edelleen chemistry on täys nolla. Sitten Klaas, Lencini, Cash, Mukiele ja Nunos. Munos. Kyllä me Munos tästä otetaan. Chemistry pysyy edelleen nollissa. Maalivahti täältä. Diogo Costa, Pope, Murphy, Frank, Samba. Samba ei saisi chemistryä, Diogo Costa ei saisi chemistryä. Mä voisin ottaa Diogo Costan. Näin. Chemistry edelleen nollissa, rating 83. Nyt lisää hyviä pelaajia, jotka ei lisää chemistryä, niin se on päivän tavoite. Tosta vaikka otetaan Andrew, sitten loput vaihtopelaajat täältä. Ensimmäinen, Jimenez, Guerrero, Jesus Navas, Lucas Hernandez, Joel Pereira. Otetaanko me Lucas vai Jimenez? Me otetaan Lucas Hernandez. Tää ei vielä nosta chemistryä, joten se voi olla tuolla toistaiseksi. Sitten seuraava vaihtoehto, Odriozola, Samuel. Otetaan tosta tää Samuel, sen voidaan laittaa tänne, chemistry pysyy edelleen nollissa, onneksi. Sitten voisi tulla pikkuhiljaa hyökkäysmään pelaajia. Oi että, Karin Adeyemin Inform-kortti, se näyttää aika herkulliselta, sen mä myös otankin tosta. Se kun me voidaan vaikka hyökkäykseen laittaa, ei kun niin se pystyy pelaamaan ST:tä, aivan. No, pitää toi
huomiossa, että missä meidän sitä kannattaa pelottaa. Vermaar, Lemar, Brahim, Diaz, otetaan tosta Diaz. Diaz, kun me tohon laitettais chemistry, edelleen pysyis nollassa, mikä on hyvä juttu. Sitten lisää Hoektra, Memetti, Bernadesi. Otetaan tosta 80 Memetti. Rating on tippunut 83:sta 82:een. Täältä Luis Openda, Dabrits, Schüller, Hagel ja Mead. Hyviä kortteja monta. Mead on kaikista korkein rating, mutta mä sanoisin, että Luis Openda vaikuttaa. Tähän nostaisi chemistry 3:lla. Mitäs jos me laitetaan se tohon ja sit vaikka Brahim Diaz tähän. Katsotaan. Tää on mahdollista. Sitten on vielä 5 reservipelaajaa ja katsotaan tuleeko täältä jotain hyviä. Cordoba, nice. Casemiro, ei niin nice. Park Ji-sung, Noor ja Yaya Toure. Nyt on kyllä semmosia bangeripelaajia. Tää pystyy pelaan CM:nä ja CAM:inä. Okei, eli jos me Toure otettais, meidän on pakko peluttaa sitä. Meidän pitäisi basically peluttaa Yaya Tourea niinku joko topparina tai sitten kärjessä, jotta se ei saisi kemistriä. Cordoba taas, sitä me ei myöskään voitais topparina peluttaa ainakaan. Kyllä me silti Yaya Toure on niin legenda, että meidän pitää se puhtaasti ottaa. Pistetään se alustavasti topparin paikalle. Se ei välttämättä tuu siellä oleen koko matsia, joten me tullaan miettimään näitä asioita. Täältä me otetaan Makario. Pistetään se nyt tuosta alustavasti vaikka tohon. Vielä 3 pelaajaa. Katsotaan, mitä tuleeko täältä jotain hyvää. Mars, Alvarez, Milik, Alan Sait, Maximi ja Timo Werner. Timo Werner on aika OP tässä pelissä. Maalivahtia toista ei kannata koskaan vaihtoon ottaa, koska jos nyt jostain syystä... Eiku niin, voiko tässä muuten... Mä en oo ihan varma, että voiko tässä pelissä loukkaantua pelaaja niin pahasti, että... Oho, onpa... Nyt on kyllä pahoittelut tästä, kuinka synkkää täällä nyt on. Mä voisin tosta... Katsotaan, saadaanko me kamerasta vähän valoa lisättyä. Ei, se ei nyt anna meidän sitä lisätä. Jostain syystä. Pahoittelut, täällä on kyllä nyt todella, todella pimeetä. Joten toivottavasti te selviätte kuitenkin. Kattelette mun synkkää naamaa tällä hetkellä. Toi on oikeastaan, tää telkkari on, tai tää... Oh, vit! Huhhuh! Okei. Okay. Nice. Me saadaan 91 Kylian Mbappen Real Madrid-kortti. Ja tämähän on ihan selkeetä, että tää me valitaan. Tää on sinänsä, tää Mbappen kortti on jopa, miten se sanois, tää on jopa helppo, meidän on ehkä helppo saada se tänne. Me ei voida sitä kärkeä laittaa, koska chemistry nousis. Koska meillä on täällä Chemistry muuten nousi sen takia, että Litmanen menisi tuohon. Pappe itsessään ei chemistryä nostaisi. Joten tämä nyt voi näyttää hullulta. Jos me Litmanen laitettaisiin laitapakiksi ja Alphonso Davies CAM:iksi, niin chemistry pysyisi nollassa. Otetaan vielä vika pelaaja ja sen jälkeen mietitään noita lopullisia ratkaisuja. Täältä vaikka Chelaraian. Ja pistään tuosta Lucas Hernandez tänne vaihtotoppariksi. Eikö vaan, pistetään tässä tuohon Munozin tilalle. No niin, miltäs tää nyt näyttää? Meillä niinku, jos me tosta Alphonso Davies laittaisi tuohon CM:ksi, Luis Openda olisi CAM:inä, Karin Adeyemi, jos me näin tehtäis, niin chemistry ei laskisi. Eli me voitais pitää Openda sekä Mbappe kärki kaksikkona, Karin Adeyemi CAM:inä, sitten CM-tontilla Brahim, tai mä en tiedä tästä Cucho Hernandezista, me voitais siihen pistää vaikka... Tämä ja Alphonso Davies vaikka tuohon keskelle. Sitten Ruben Loftus-Cheek, nostaisiko se chemistryä? Se ei nostaisi chemistryä, mutta kumpi on parempi? Me voitaisiin silti toi Ruben Loftus-Cheek pitää siellä. Ja ehkä tämä Makario laittaa Brahimin tilalle. Sitten meillä olisi puolustuksessa tämä Osaija, mä en tämän nimeä kokonaan muista, Yaya Toure, Virgil van Dijk sekä Jari Litmanen ja sitten maalivahtina Diogo Jota. Tässä olisi tiimi, millä mä haluan lähteä ensimmäistä vastustajaa haastamaan. Sitten manageriksi Luis Enrique, niin nyt ei chemistry ei saa nousta. Otetaan tässä Masvaabi, niin chemistry ei todellakaan nouse. 0 chemistry on saavutettu, meillä on muuten tää on kyllä todella huikea draft.
Eli tällä kelpaa kyllä lähtee eka vastustaja haastamaan, joten ja Litmanen vasemman laitapakin tontilla, niin kyllä tää on jotain, mitä mä en oo koskaan ennen kokenut, ja mä innolla odotan, miten nämä matsit oikein lähtee käyntiin. No niin, nyt tulee Ruben Loftus-Cheek! Cheek pistää pallon ohi, mä niinku en ois ehkä olettanut, että tän ottelun ensimmäinen paikka tulee Loftus-Cheekille, ottaen huomioon, minkälaisia järkäleitä meillä täällä oikein kentällä on, niin tää oli jokseenkin yllätys. Nyt kuitenkin huono syöttö siitä onneksi siellä, tääkin, että mulla on Jaja Ture ja Litmanen täällä. Litmanen painaa, Litmanen vasempana laitapakkina tulee vaikka läpi harmaan kiven. Hyvä syöttö siihen, Litmasmainen syöttö. Ja sitten Pappe päästetään läpi, Kiljanen Pappe, tosta finesseen ja se on siinä, 1-0. Ai, hyvä syöttö sieltä vastustajalta. Ja onko paitsio? Ei oo, se on 1-1. Rafael Leão pääsee tasoittain. Nyt Pappela vaan juostaan, ei juostakka. Nyt oli meiltä vähän laiskaa puolustamista, myönnetään. Mä nyt oon ottanut tän ottelun alun vähän silleen itsestäänselvyytenä, koska meillä nyt on niin hyviä pelaajia tuolla, niin mä oon ollut vähän silleen, että kyllä me tää matsi joka tapauksessa tavalla tai toisella tullaan voittaa, mutta nyt meidän ehkä pitää kuitenkin vähän ruveta keskittyyn, niin kuin näette, ei sieltä ihan ilmaisella tuolta vastustajan puolustuksesta kyllä ohi pääse. Nyt pitää keskittyä siinä Adeyemille pallo, ihan hyvä veto oli, mutta ei mene maaliin saakka. Sieltä pääsee pistään jo 2-1 Carlos Tevesillä. Nyt on huolestuttavaa jo meininkiä. Me ollaan ensimmäistä kertaa tässä ottelussa nyt tappioasemalla. Nyt vaan Mbappe, tule. Ei sieltä päästä ihan niin vaan. Nyt toki päästään. Se on Luis Openda. Openda ei saa palloa maaliin. Saako Pappe? Ei saa. Me saadaan lopulta kulmapotku. Katsotaan, pistään tuohon lähelle Kiljanen Pappelle. Pistetään täältä. Tossa, siinä olisi Virgil van Dijk, pääsee vetämään, mutta porukka on vähän liikaa nyt edessä. Nyt, ja pistetään palloa tänne Pappelle. Pappe, tuu vaan. Voi. Hei. Äijät hyvät. Se on 4-1. Mä en ymmärrä, mitä täällä tapahtuu. Nyt Jaja Ture, ei. Tää niinku näyttää siltä, että mulla olisi joku ultra-attackin käynnissä, mutta se ei pidä paikkaansa. Mulla on ihan perus asetukset tällä hetkellä. Ja aivan ulapalla joka ikinen mun pelaaja. Joka ikinen, siis toi puolustus on jotenkin, mä en oo ikinä nähnyt tommosta reikäjuustoa. Nyt oikeesti, ainakin yksi kavennusmaali ennen tämän ekan puolen päätöstä ei tule. Ja sit mennään taas, niin kuin näette. Siellä on, siis miten siellä voi olla noin paljon tilaa? Siis missä on mun puolustajat? Mä en ymmärrä sitä, missä ne on. Tai puolustuspään pelaajat, sanotaan nyt näin. Mä en ymmärrä. Niin kuin nyt tarvii tehdä jotain hätävaihtoja. Nyt Alphonso Davies pistetään vasemmaksi laitapakiksi ja Ture keskikentälle. Pahoittelut Litmanen, mutta nyt Lucas Hernandez tonne. Ei oteta muita vaihtoja nyt, koska toi puolustus ei voi olla tolleen, miten se on ollut. Mä en tiedä, mitä siellä on oikein meneillään. Siis me ollaan saatu Kiljanen Pappe tähän joukkueeseen. Meillä on muitakin loistavia pelaajia. Toki mä en nythän mä oon menettänyt tavallaan jo enemmän tai vähemmän hermoni tähän joukkueeseen. Mutta eihän tästä tuu näin yhtään mitään. Ja sit me ei saada näistä paikoista edes maaleja. Me ei saada näistä paikoista tehtyä maalia. Huhhuh. Tää on ollut yksi niinku järkyttävimmistä, omalla tavalla järkyttävimmistä matseista tämän pelin. Loftus-Cheek ei pääse siitä vetämään. Mä niinku ajattelin siinä kohtaa, kun mä pistin pallon 1-0, että tästä tulee ei mitään. Tehdään tosta toinen maali, niin saadaan vastustaja luovuttaa. Nyt on Pappe. Pappe on läpi. Siitä tyhjiin. 5-2. Mä en sano vielä, että tää peli on ohi. Vastustaja on 3 maalin johdossa. Meillä voi olla vaikeeta päästä sieltä ylös, mutta se ei oo mahdotonta. Nyt vaan palloa ylöspäin. Adeyemi.
Pappe menee siellä. Nyt menee Kilänen Pappe. Nyt on siellä maalilla. Siitä sieltä 5-3. Luis Openda pistää 5-3. Enää kahden maalin tappioasemassa. Nyt vaan päälle. Hakkaakaa päälle sieltä. Nyt meni Openda. Nopeutta riittää. Nopeutta riittää. Pappe on siinä. Pappe, tosta. 5-4. Okei. Me aletaan olla takaisin pelissä aika hyvin mukana. Nyt menis Luis Openda. Menis myös Pappe. Kilianen Pappe. Tosta vetoo. Miksi nää vetää jotenkin huonosti? Tosta sinne. Luis Openda pistää 5-5. Me ollaan tehty aikamoinen comeback nyt tällä toisella puoliskolla. 4 maalia tehty ja tilanne on vihdoin ja viimein tasan 5-5. Nyt pitää huoli, että me ei päästetä yhtäkään maalia. Nyt kuitenkin me päästään heti tästä. Hei, äijät. Tämä on ihan uskomatonta. Koitetaan samaa temppua, mitä vastustaja teki äsken. Ei, siellä kyllä äsken rikottiin. Siellä kyllä äsken rikottiin aika pahasti. Nyt on kyllä Tevez paitsi, jossa ainakin äsken oli. Ota nyt Van Dijk se pallo pois. Luis Openda. Nyt. Okei. Okay. 6-5. Vielä on saumaa. Laitetaanpa attacking tosta käyntiin. Katsotaan, saadaanko sillä mitään aikaiseksi. Vielä on mahdollisuus. Nyt Pappelle. Pappelle laitetaan palloa. Tosta. Pappe, ehtiikö? Ehtiikö? Ei saa siitä palloa. Ei tietenkään. Kyllä tänne on tainnut nyt itse EA:n käsikirjoittajat käsikirjoittaa silleen, että mä tämän lopulta häviän. Siltä tää nyt vähän ikävästi vaikuttaa. Ja ei ollut mitään rikettä. Selkää työnnettiin enemmän kuin ehdittiin. No niin, nyt. Nyt tois. Openda. Openda. Sieltä. 7-7. Huono viimeistely ekasta vedosta, mutta tokasta saadaan pallo pussiin. Raheem Dias Makarion tilalle. Timo Werner. Karin Adeyemin tilalle. Koska uutta virtaa tarvitaan nyt. En tiedä, oliko hyvät vaihdot, mutta jotain tarvii keksiä. Kahdeksan seitsemän vastustajalle. Tuo on niinku ihan sairas määrä jengiä vastustajalla aina tuolla ylhäällä. Mä en tiedä, miten se saa sinne niin monta hyökkäjää aina kerralla. Ja missä ihmeessä meidän puolustajat on joka ikisessä hetkessä. Kattokaa nyt, taas siellä mennään. No okei, nyt siellä ei ole. Mitä me niinku Van Dijk, hoidat nyt, hoitakaa näitä tilanteita. Niinku, mä ymmärrän sen, että teillä ei ole kemistriä ja se totta kai vaikuttaa teidän peleihin. Okei, hyvä torjunta. Nyt sitten, kun meidän pitäisi nyt saada taas kerran maali, koska me ollaan taas kerran tappioasemassa. Nyt, Loftus-Cheek. Nyt menis... Se on punaisen paikka. Ei totta kai tuu. Nyt. Ei, mikä syöttö. Pääseekö nyt? Nyt ois. Luis Openda. Siellä on... Ei, mitä nää kaikki liukutaklit? Ja miten toi ei ole kulma? Jos ei tää oo todiste siitä, että EA on täysin käsikirjoittamassa tätä ottelua, niin mikä sitten? Siis, miten toi ei ollut kulmapotku? Miten ei ollut kulman arvonen? Miten ei? Pappe on siinä. Ei, syöttö ei mukamas onnistu aivan siihen Pappelle tyhjiin. Kyllä, uskotaan. Jos ei me oikeesti. Ja sieltä niin. Rafael Leao saa pallon kätösiinsä. Tai ei kätösiin, mut haltuun. Jos ei me nyt saada maalia, niin mä en tiedä mitä tapahtuu. Pappe. Openda menis. Tosta. Ture Jaja. Mä oon pistänyt attackingin käyntiin, mut kukaan ei oikeesti hyökkää. Muuta kuin Jaja Ture. Ja siellä rikotaan pelaajia. Siellä vedetään liukkareita. Siellä vedetään kaikkea mahdollista. Mutta mistään ei tule vaparia. Ja lopulta Tevez. Siitä niin. Eikö saakki? Jos te ootte nähnyt, mitä tässä pelissä on tapahtunut. Niin uskotteks te, että on 100% käsikirjoitettu? Tää on 100% käsikirjoitettu, tää matsi.
niinku... Vito on jo kaksi enemmän vastustajalla, okei? Okay. Me saadaan Pappe. Ja me tiputaan ekassa 9-7. Draft token paketti! Come on! Okei, okay, se tuo vähän takas. Se tuo vähän takas. Koska se on hyvä. Se on hyvä palkinto. Se on todellakin hyvä palkinto. Otetaan se todella ilolla vastaan tosta. Ja toi quickselataan. Okei, nolla chemistry food draft on yksi vaikeimmista sen takia, koska sulla jokaisella pelaajalla on nolla chemistry. Ne ei tavallaan tuu pelaan kauhean hyvin. Mutta tää oli kyllä niinku, kyllä meidän olisi ehdottomasti toi matsi pitänyt hoitaa. Mulla ei ollut pienintäkään hätää ottelun alussa. Sitten tapahtui jotain, vastustajalla oli joku 5 pelaajaa aina hyökkäyksessä ja se pelasi hyvin noi hyökkäykset. Sitä en kiistä. Mut kyllä toi, miten me ei saatu tossa lopussa maalia, mä en pääse siitä yli. Toivottavasti piditte tästä. Lisää Foodcraft-haasteita on tulossa. Muistakaa tilata, muistakaa tykätä. Ja tiedättekö, mitä nyt tapahtuu? Mun kamerasta loppuu akku, joten tällä hetkellä te ette näe mun pärstää, mutta se, mitä olin sanomassa, muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Nyt se on mun puolesta. Moi!